Atomiabsorptiospektrofotometria eli AAS perustuu monokromaattisen valon absorboitumiseen näytteen atomeihin. AASilla ei mitata yhdisteitä, vaan näyte atomisoidaan perustilassa oleviksi atomeiksi. Liekkiatomiabsorptiospektrofotometriassa eli faasissa atomisaatio suoritetaan polttimossa, joka höyrystää näytteen ja muuttaa sen kaasumuodossa oleviksi atomeiksi. FAAS-tekniikassa näytteen on oltava nestemäisessä muodossa ja analyytin on yleensä absorboitava sähkömagneettista säteilyä välillä 190–900 nanometriä. FAAS-tekniikkaa käytetään pääsääntöisesti metallianalyyseissä, mutta myös joitakin puoli- ja epämetalleja voidaan mitata. Näytettä käsiteltäessä tulee ottaa huomioon analyytiin sisältävien yhdisteiden terminen kestävyys, johon voidaan vaikuttaa esimerkiksi käytettävän hapon valinnalla. Näytteen käsittelyssä sekä standardien valmistuksessa tulee ottaa huomioon kullekin alkuaineelle sopivat aallonpituudet ja niiden lineaariset absorptioalueet. Laitteessa näyte sumutetaan sekoituskammioon, jossa syntynyt aerosoli kulkeutuu polttimoon oksidantti- ja polttoainekaasun mukana. Palavan kaasun ja oksidantin valinnalla voidaan vaikuttaa liekin kuumuuteen. Yleensä käytössä on ilma-asetyleeniliekki, jossa ilma toimii oksidanttina ja asetyleeni polttoaineena. Jotkin termisesti kestävät yhdisteet vaativat korkeampaa lämpötilaa atomisoituakseen, jolloin oksidantiksi voidaan vaihtaa typpioksiduuni. Mittauksessa käytettävä monokromaattinen valo tuotetaan onttokatodilampulla, joka on kullekin tutkittavalle alkuaineelle spesifi. On myös olemassa monielementtilamppuja, joita voidaan käyttää jopa 6 eri alkuaineen mittaamiseen. Onttokatodilamppu sisältää tutkittavaa alkuainetta ja lampun toiminta perustuu sen atomin virittämiseen ionisoidun jalokaasun avulla. Palatessaan takaisin perustilaansa viritetyt atomit emittoivat valoa vain alkuaineelleen spesifillä aallonpituudella. Emittoitunut valo ohjataan liekin läpi, jossa atomisoidussa näytteessä olleet mitattavan alkuaineen atomit absorboivat osan siitä ja valon intensiteetti pienenee Lambert-Beerin lain mukaisesti. Monokromaattori on spektrofotometriassa käytettävän laitteen komponentti, jolla monia aallonpituuksia sisältävä valo voidaan muuttaa vain tiettyä aallonpituutta sisältäväksi monokromaattiseksi valoksi. Sen toiminta perustuu valon eri aallonpituuksien erotteluun hilan avulla. Koska FAAS-laitteessa käytettävä liekki emittoi valoa usealla eri aallonpituudella, on monokromaattori sijoitettu sen jälkeen ja sitä käytetään liekin läpäisevän valon rajaamiseen tutkittavalle aallonpituudelle. Liekin ja monokromaattorin läpäissyt valo kulkee valomonistimelle, jossa sen fotonit irroittavat fotokatodilta elektronin. Irronneet elektronit osuvat valomonistimen sisällä oleville dynodeille, josta irtoaa useita elektroneja jokaista dynodiin osunutta elektronia kohden. Vahvistettu valon aiheuttama signaali muuttuu sähköiseksi signaaliksi elektronien saapuessa valomonistimen anodeille ja sähköinen signaali välitetään laitteessa kiinni olevaan tietokoneeseen. Laitteen kapillaaриletku imee näytteen sekoituskammioon, jossa se muodostaa aerosolin hapetinkaasun ja polttoaineen kanssa. Kaasuseos kulkeutuu polttimeen, jossa näyte atomisoituu liekissä. Liekin läpi ohjataan monokromaattista valoa, jota näytteen atomit absorboivat. Absorboitumaton valo kulkee liekin läpi monokromaattoriin, joka rajaa pois muut kuin tutkittavan aallonpituuden. Monokromaattorin läpikulkenut valo saapuu valomonistimelle. Valomonistin muuttaa valon sähköiseksi signaaliksi, joka voidaan tulkita tietokoneella olevalla analyysiohjelmistolla. Tietokoneella analyysiohjelmisto kääntää signaalin voimakkuuden konsentraatioksi
vertaamalla sitä standardisuoraan signaalien voimakkuuteen ja ilmoitettuihin konsentraatioihin.